Morjens. Jos sua kiinnostaa halvat NR-kolikot, sä voit ostaa niitä Deskin linkin kautta. Siellä on myös alennuskoodi VSK. Saat 5% alennusta. No niin, lähdetään jatkaa tätä köyhän miehen huttia. Siellä nyt olisi aika kivoja lappuja tähän köyhikseen. Olisi noita fantasilipukkeita ja vaikka sun mitä prime timeistakin käytännössä katsoen. No, jos nyt ei ihan noita 7, 7, 7, 7, 6, 80 haluttaisi, niin oikeastaan kaikki muut varmasti meniskin kyllä. Sen verran heikko tuo meidän tiimi on ja kyllä näistäkin niin uskaltaisin väittää, että oikeastaan kaikki muut paitsi maalivahti niin menisi heittämällä tiimiin. Ei olisi minkäännäköisiä ongelmia. Näistäkin varmasti menisi kyllä kaikki. Et se hyvä puoli tässä köyhiksessä kuitenkin on. Ja viikon joukkueestakin kelpaisi kyllä joku tiketti. Tosi meillä ei ihan hirveän hyviä ikävä kyllä ole nuo paketit, mitä meillä on. Mutta mennään tänne tapahtumakortteihin ja katsotaan sitten yksi pelaaja. Tämä tossa vähän mietiskelin, no ei nyt noita kuitenkaan. Mut kun meillä on toi haupitsi synergia, niin tää on taas 2% haupitsiin, joka taas mahdollistaisi sen, että me saatais sieltä meidän pakistosta sitten, meillä olisi yksi ylimääräinen haupitsipiste. Niin me voitais sinne jossain välissä, jos saadaan vaikka paketista tai ostetaan joku pakki, niin saatais sitten pois sieltä yksi vähän heikompi äijä. Tai sitten hyökkäyksestä tai ihan miten vaan. Ja tämä Martin Rusitskan kortti olisi myös semmonen, mikä mua kiinnostaisi todella paljon, koska tämä on nimenomaan just sellainen kortti, millä mä en tulisi elämänkuuna päivänä tuolla mun ykköskäyttäjällä pelaamaan. Ja mä en ole kellään nähnyt tätä Martin Rusitskan korttia. Et siinäkin mielessä tämä voisi olla aika mielenkiintoinen. Ja haupitsilla tämä nyt, no joo, lämärin tarkkuus on mitä on, 7-8 ja näin, mutta nopeuskin nousisi kuitenkin 87. Että ketteryys 90, niin. Toi olisi todella, todella mielenkiintoinen kortti. Sitten mä kattelin näitä muitakin, mutta sitten, no joo, Darren Helmin haluaisin, koska olen aina tykännyt Darren Helmin kortista, ihan pirun hyvää, mutta kun se maksaa niin paljon, niin täällä olisi pikakiituri 93, olisi nopeus ja näin, että. Mutta kun ei meillä ei ole goinit siihen nyt oikein sitten riitä. Ja jonkun erikoiskortin niin kuin haluaisin, se olis kiva. Niin ehkä me ostetaan toi Rusitska. Noin, ja sitten ollaan täällä pakoissa. Lähdetään liikkeelle näistä mini-pakoista. Näistä nyt ei odotukset oo kyllä todellakaan korkealla. Mutta näistä on aina silloin tällöin jotain tullut. Tällä kertaa tulee vaan hopea ukko ja saadaan settiin sitten lyödä niitä. Pelipaidan numeroa, vähän pelipaitaa, tuuletusta ja hopeäijiä. Aika lailla tämmösiähän nää yleensä on. Sitten rollit. 3 kappaletta hopeerolleja. Broadhurst Alex ei oo käyttöä, eikä oo kyllä Arko Bellollakaan ja aika heikkoja. On niin heikkoja, että jos me tohon meidän tiimiin mahu, silloin pitää olla aika heikkoa lappua. Josh Ho Sang ja Joakim Blitzfield, 7-4. Ei mihinkään. Ei mihinkään, joo. Harmi, kun ei ollut noita kolikoita niin paljon, että olisi voinut ostaa ton tommosen paketin. Jordan Suppani sieltä oikea pakko.
Kulusevski, mutta ei sekään nyt oikein keksi Söderbergkään, niin ei tähän mitään. Ihan vaan setteihin tulee nuo pelaajat sitten premiumipakettia. Kun saatais yksi pelaaja, mikä menisi tiimiin, niin sekin olisi jo positiivinen homma. Yksi kappale EA. Ilahti Winterhawksin paita ja ei yhtään mitään. Ei yhtään mitään, mutta sitten priimaa. Priima paketti. Sisältö ei yleensä kyllä ole priimaa näissä nähnytkään, mutta tota... No joo, saadaan sitten niinku hieman parempaa korttia, mutta sekin tosi vaan maalivahti ja sen verran heikko maalivahti, että ei kyllä. Ei tuu kesää. Aaron Dell. Sitten suuri seurapaketti. Antais nyt yhden kortin. Kolikko Boneria vähän sieltä, Thomas Hertteli. Ai, ei taida ihan kyllä. Joo, ei. Ei riitä millään. Jonathan Druini. Paras synergian omaava pelaaja. Suht nopeekin. Ok, laukominen, ok, kädet, mutta... Mutta jos nyt ihan oikein muistan ton meidän jengin, niin ei kyllä mahu ja Ivanski. Vieläkö tulee jotain, vai oliko nää nyt ihan pelkkiä sitten? Setti pelaajia kaikki, Puljujärven Jesse. Hieno mies, mutta ei. Ei ole paikkaa tiimissä. No. Siitä nyt ei ihan hirveesti jäänyt käteen, että tota... Eipä voi mitään. Jaa, tiimi näyttää tältä nyt sitten. Ja mä mietiskelin tossa, että kun mä sen Rusitskan nyt hommasin. Carterillakin on toi haupitsi. Carteri on kumminkin, no, sanotaan ihan suoraan, se ei oo kauhean hyvä lappu, niin tota, heitetään Rusitska sinne ja nyt meillä on 7/6 toi haupitsi hommeli. Me voitais kyllä tehdä sillä tavalla, että heitetään toi Nylanderi tonne neloseen, koska Nylanderi ja Palatti on sitten todennäköisesti seuraavat ukot, ketkä lähtee tiimistä. Vai pitäisikö meidän tehdä jopa sillä tavalla, että nostetaan tuo Rusitska itse asiassa. Joo. Nostetaan Rusitska tuohon kakkoseen. Kyllä. Tehdään sillä tavalla ja voitaisiin laittaa se vielä tuonne YV:llekin. Niin kun meillä on täällä näitä haupitsi äijiä, niin me voidaan sitten jossain välissä jommasta kummasta näistä esimerkiksi luopua, niin saadaan sitten pikkusen parempaa seppälää sinne. Ja tota, joo, ei tässä jengissä nyt niin suuria ihmeellisyyksiä ole, että heittää Rusitska siihen, paino vääriä nappuloita, niin päästään vähän enemmän testailemaan tota, minkälainen lappu se sitten on, että oliko aivan ripuliostos vai miten käy. Jotain sanottavaa mulla vielä oli tästä joukkueesta, tai ajatus pikemminkin, että mitä sitten tulevaisuudessa teen tälle tiimille, mutta kun sen asian nyt unohdin, sen verran hyvä on tuo muisti, niin tota, eipä tässä varmaan sen kummempia. Lähdetään katsoa, että miten meillä sujuu tuossa rivalsissa, ja se on ensimmäinen rivalsmatsi tota, tähän kauteen, ja tällä hetkellä on sen verran hyvää aikaa pelailla, niin lähdetään aloittelemaan ja katsotaan, että kuinka käy.
Welcome back everyone. The Hockey Ultimate Team matchup set to get underway here. Dynamo 1991 vastassa. Ihme, ettei tullut Suomi-poika. Ja siellä heti on Gretzkiä ykköskentässä ja meillä on Sakikki siinä. Saas nähdä minkälaista jantteria tällä on tiimi pullollaan, mutta se on aina paha merkki, jos tulee Gretzki, niin ei siellä kauhean heikkoja äijiä voi olla. Ja Ulmarkki maalissa. Mieti, että onkohan toi se spessu Ulmarkki. Jaaha. Sehän meni helposti. Sillä tavalla. Siinä ei nyt oikein länget pitänyt tuolla Talbotilla. No niin, Joe. Ja ei siellä. Hyvä paikka olisi ollut siitä tuikata, mutta kun ei. Ja sieltä laittaa Joe Sakic kiekon maaliin. Siitä kiekko sinne viivaa ja sinne maalin eteen. Ai että, kun olisi tullut kunnolla kiekko siitä perille, niin... Ai jai, älkää päästäkö Gretzkiä vaan vahingossakaan ampumaan. Sinne syöttää. Nyt on kiekko maalissa. Sieltä tullaan. Ja oliko se Rusitska? Kyllähän se oli. Uusi mies painaa heti kiekon verkoperukoille. Noniin, sehän oli oikein nätti alku Rusitskalta. Tässä köyhän miehen hutissa, kun ensimmäinen kosketus tyyliin kiekkoon ja maali siitä. Hyvä homma. Voi se Rusitska painaa vaikka toisenkin, ei mua haittaa yhtään. Nyt ei, kun liian lähelle ajauduttiin siinä tilanteessa. No, se ylivoima ihan kauhean kauaa kestänyt. Voi Jeesus, meillä on Johnny Hockey sentterinä täällä. No yllätys, että hävittiin aloitus. Siitä kiekko Johnny Hockeylle ja poika poloinen. Ei pysy viivan paremmalla puolella. Siitä Letangia. Ei ihan pääse sieltä välistä. Ja nyt on kiekko jälleen maalissa. Johnny Hockey syöttää suoraan siihen Kapaselle. Ja Kapasella on helppo työ nostaa kiekko maaliin. Ai. Ei saatu sitä syöttöä poikki ja kaveri painaa kiekko maaliin. Noniin, semmoista tikettiä siellä. Katsotaanpa huvikseen tuossa ensimmäisellä erätauolla, että minkälainen jengi tuolla kaverilla on. Veikkaisin, että on aika hurja nippu. Joo, tosta mennään. Kaveri jengi katto 90 Teräväinen, 87 Lidströmi, 90 Ekholmi, 90 Nylanderi, 86 Bönssi, 89 Kaborikki, 91 Lemiu, 88 Messieri, 86 Ovechkini, Lafleuria, Erik Karlssoni, 87, Tavares, 88, Gretzki, 91, Hou, 88, 90 Ekblaadi. Voi Jeesus. Joo. Nyt täytyy sanoa, että on aika tiukan oloinen tiimi vastassa, jos mietitään. Meillä on ihan tämmösiä normipakkejakin täällä ja läheskään kaikki joukkojen kortit ei ole edes mitään erikoiskortteja, niin
joukkueiden välinen tasoero on aika huikee. Mutta meitä ei kiinnosta se sieltä laittaa. Koir Neueri 4-2. Ja koska tolla oli noin paljon noita mestarikortteja sun muita, niin ihan varmasti toi Ulmarkkikin on 90. Sitä mä en vaan tosi ehtinyt kattoa tossa, mutta... Kestä Talbottia, Talbottihan kestää. Ja siitä lisää, 5-2. Siinä pääsee Koir Neueri purjehtimaan aivan vapaasti ja... Helppoakin helpompi työ pistää tosta paikasta kiekko maaliin. Ja Talbotti pitää. Hyi, sika. Sieltä Dehaani. Sinne viivaa vaan. Yritin sinne Rusitskalle. Ja Talbotti pitää. Kapanen Johnny Hockia kyllä. Sinne Dehaanille. Ei. Ei saanut siitä veivattu. Se tässä sinne maalin taakse Roenikille ja ei hitsi kun ei nyt ihan. Sinne se hakee takatolpalle. Tietää, että sieltä se kiekko menee maaliin, mutta ei saanut. Sinne viivaa. Kellas viiva tillikkaa. Ei yllä tätä Ulmarkkia kyllä sillä. Sieltä tullaan Toadragille ja koitetaan snaipata, mutta ei. Ja siellä on taas tyhjää maalia tarjolla. Siellä on Optionssi. Optionssi. Ja se näytti riittävän tällä kertaa sitten Venäjän pojalle. No, eipä siinä. Olisi vissiin aika paljon tullut maaleja. Ja katsotaan täältä nyt vielä se maalivahti, eli sillä oli toi 89 Ulmarkki ihan niin kuin mä arvelinkin. Arvelinkin, joo. Mutta tosissaan aika pirun kova oli kyllä vastustajalla tiimi, että mestarikortteja oli kyllä hurumykke. Mutta ei se aina riitä. Ei se aina riitä pelkät hyvät kortitkaan. Jees. Tämmönen köyhisjakso tällä kertaa ja eipä mitään. Mä alan tässä viikonloppua viettää ja oikein mukavaa viikonloppua myös sinne teille kaikille. Nähdään taas. Moi.